hämmästyttää ja kummastuttaa, että joskus itseäkin, että kun me tässä oikein käy. Jos ei olisi taaksepäin juoksevaa sekuntikello ollut, nyt olisi tiennyt koska tuo loppu. Anapoola, yhtä nimeltään The Spotniks. Hämmästyttävätkö koskaan aikaisemmin Midnight Howlingissa soitettu. Penkeäs katsomaan muuten Facebookiin, siellä on nyt kuva. Ruokinnasta, ei nyt se ruokinnan tilanteesta tietysti vielä, koska en ole päässyt vielä hampaitani iskemään tuonne. Mutta tuota niin kuin lähenee sekin hetki. Tällä tempulla tietysti on ansaittu se, että ainakin yksi tunti lisää tuli tämän kertaa se Midnight Howling, eli emme aio lopettaa kello 23. Emme suinkaan. Vaan mennään eteenpäin. Mitä meillä olisi täällä kulkaa luvassa sitten seuraavaksi? Jaahas. Se oli kaukomatkalla vehiase kuski ilman hiasea, joka siis äskeistä biisiä oli siinä toivonunna. Eiku oliko? Kuka se toivoo? Ei. Oli. Joo, kyllä. Nyt on päivänä nämä viestit, eli pullot ja vellit. Brenneri kauheita kirjoittaa, terve uge, sinä suuri päällikkö. Mitä olisikaan juhlaohjelma ilman pikkurikua? Ei mitään. Eli toiveena aina mainio Reddin terirallatus, kiitos ja kumarrus. Tuo muuten meni lähtulukoon jopa runomittaan ja se ansaitsee aplodin. Puja on tilanteessa, jossa he ovat tiputtaneet kaikki ampumansa kiekot. Mutta toki toinen osio on vielä aika lailla kesken. Mutta tänään pelataan myös miesten koripalloa ja Espanja-Kreikka-ottelussa on todella paljon panosta. Pasi Roimela sitä kamppailua seuraa.